Mikko Rantanen, turnaus kotikaupungissa alkaa kääntyä loppua kohde. Millaisin fiiliksin nyt iltapäivän Ruotsi-peliä kohden? No totta kai hienoin fiiliksi mennään, että Ruotsi on aina semmoinen niin sanottu verivihollinen ollut aina, että se aina sytyttää vähän, vielä vähän enemmän. Tosi hieno päättää turnausta ja pelataan vielä turnausvoitoksi, niin se on aina hieno juttu. No millaista peliä sä itse joukkueelta tänään odotat? No tosi energistä ja semmoista niin kuin taistelevaa puolustuspelaamista ja sitten yritetään maalipaikkoja luoda ja käyttää ne niin hyvin kuin pystytään, niin sitä kautta voidaan voittaa tämä peli. No omalta osalta sulla on mennyt turnaus tosi hyvin, tehoja on tullut mukavasti, niin miten sä kommentoisit omaa peliäsi? No siihen, että tehoja on tullut, niin siihen vaikuttaa myös se, että ketjukaverit on päässyt hyvien ketjukaveritten kanssa pelaamaan ja se vaikuttaa aina, että on antanut sitten semmoisia hyviä syöttöjä, semmoisia, mistä olisit saanut tehdä maalia. Että ketjukaverille menee iso kiitos, mutta itse koittaa aina tehdä niin peliaika niin paljon vaan töitä kuin pystyy, että sitä kautta se tulee sitten onnistumisiakin. Mutta ei niitä kannata turhaan miettiä, että ne tulee sitten sun tullakseen. No leiriviikko ja turnaus Turussa ohi ja hotelli vaihtuu tänään kotiin, niin miten palautuminen taas arkeen sitten tämmöisen leirityksen jälkeen sujuu? No kyllä se aika nopeasti sitten paluu on arkeen taas, että ehkä jonkun vapaapäivän voi saada tähän nyt, kun on viikon ollut täällä, niin mutta kyllä se aika äkkiä sit ihan paluu siihen seurajoukkueen arkeen tulee, että ei tuskisi mitään ihmeellistä on sitten. No millainen kokemus tämä viikko sulle on ollut? Kyllä tämä on semmoinen ikimuistoinen ollut, että Turussa on päässyt maajoukkueen pelejä vetämään, että tulee varmaan muistumaan aina koko elämä. Että tosi hieno homma ollut täällä tuttuja edes pelata, että paljon ollut tuttuja katsomassa, se on ollut hieno.